näin sitä lähdetään Gaisasta. Itse asiassa ennen kuin kuulin paikallisten paikasta puhuvan, niin minähän ajattelin Geisaa, mutta eihän se niin mene. Olisi pitänyt tajuta, miten Saksaa äännetään. Mutta nyt kohteena on sitten Hünfeld, jonne on alle 20 kilsaa matkaa, mikä on hyvä, koska jaloissa nyt on pikkusen niin kuin rakon tuntua ja tulen itse asiassa just apteekista rakkolaastareita. Ja toinen juttu, minkä aina unohdan, aurinkosuoja. Mutta nyt on sitäkin mukana. Ja linna oli hyvä linna. Ja sitten melkein heti kättelyssä tämmönen nousu. Tuolla on tuolla mäen päällä ja jossain lähistöllä on sitten näitä vanhan itä-länsi-rajan niin kuin muistomerkkejä, missä kuolemannatojen Varsovan joukkojen kaverit niin oli likinnon kikkai. Sitä ei onneksi enää ole. Eikä tällä paikalla tarvii siitä välittää muuta kuin, että pidetään huoli siitä, että maailmamme pysyy rauhallisena ja että konnat ei pääse hallitsemaan tilanteita. Enpä ihan arvannut, että päädyn näin niin kuin turistien keskelle, mutta ihmettelen nyt, kun siis tässähän menee tämän vanhan itä-länsi-rajan näitä niin sanottua turvavarusteita, eli vartiotorni ja muuria ja mitä liian mitkä niin kuin vahdit tässä ovat ajaneet tätä reittiä pitkin. Onneksi ei enää. Siinä sitä taas tuulihaukka velkuttelee. Oikein varmaan tuulihaukka, koska tää on niinku sen sopivan kokoinen. En mä ymmärrä, miten nämä Saksan ihmiset olettaa vaeltajien kulkevan tämmöisillä teillä, kun tämmöistä pientä kiveä koko ajan. Tässä on itse asiassa aika vähän. Muut on millaiset kengät tahansa, niin tämmöiset kivet pyörähtää jalan alla ja sitten siinä on ihmisillä nilkat nyrjähtänyt ja sanoo, ei tää nyt ei ole oikein hyvä. Loppui puhti tältä päivältä. Noi metsätiet oli niin sen verran ikäviä jalassa, kun on itse asiassa on pikkurakot, niin ei kärsinyt yhtään kulkea enempää. Odottelen tässä bussia. Ja jos jalat huomenna ovat vielä tässä mallissa, niin voi olla, että sitten menen Fuldaan junakyydillä, koska se on mahdollista. Antaa jalkojen kuitenkin parantua, että en ota itselleni silleen paineita, että kyllä ne entisajankin pyhiinvaeltajat välillä varmaan vaunuun hyppäsi, jos oli mahdollista. No niin, tämä päivä päättyi Hünfeldin Bonifatius-luostariin. Ei tosin koko matkaa tullut kävellyksi, vaan semmoisessa Haselstein-nimisessä pikkukylässä hyppäsin bussiin. Onneksi sieltä oli semmoinen, jalat oli aika ikävässä kunnossa. Sitten kun pääsin tänne majapaikkaan, niin katoin, olikin yksi rakku toisesta jalasta puhjinnut tuolta, niin ehkä oli parempi ottaa tämä vaunukyyti. Tästä sitten eteenpäin katsotaan nyt, miten toi jala saa kuntoon, että jos ei se nyt rupea tuntumaan aika hyvältä tästä tänään tai aamulla, niin huomenna sitten junalla niitä kulkee kerran tunnissa tonne Fuldaan ja siitä sitten pitää miettiä eteenpäin.